Osot se oot hävit. No, rehellisellä pelillä kuitenkin. Minä pahoin pelkään, että sinä, Jussi, olet huiputtanut minua rötöksellä. Siinä se taas nähtiin, miten vilunkin rehellistä huiputtaa. Järje, voittohan tää oli. Näithän se itekin, mitä mie lykkäsin mollo tuohon. Ja se mie sai tähän näin täyden riviin kassasi. Mut pelataanko me seuraavaksi Fortunaa? Siinä sulkiin voi olla enää mahdollisuuksia hääkuu enää sellaista onnekauppaa. Jos mulla tarttuu kurkkuun, niin kasta kahvis tälviisi. Näin kassasi. Rusina tarttui kitalakeeni. Typi ja rusinat pois eiltä käsi näinikään. Kassoasi, kun mie näitä. Noinikään ja tulkis. Sirkka on kyllä kieltänyt minua nyppimästä rusinoita. No eihän siitä mie yllikkikään, mut mie kun aina laita rusinat tänne tassi alle. Tälviisi. Täältä näitä löytyy, niin hitook hääviul voip. Vanha piilo. Kyllä Sirkka tietää katsoa tassin alle, ettei rötöstä. Olehanko mie neuvos ylle uue piilo? Se tunge rusinat korvaa tälviisi, niin avot. Joo, ei löyvä Sirkkakaan. Kyllä minä olen valmis kokeilemaan kaikkea uutta mielenkiintoista. Tälviisi, noin sitä pitää. No pelataanko me sitä Morttiunaa vai eikö me pelata? No niin. Mitä sinä sanot? Miksi et sinä usko, että se olisi olla hyvä peli? Mitä? Sanoitko sinä? Kylläpäs sinä nyt oot hiljaiseksi tullut. Mitäs varten sinä et puhu vettä? Missä? Mikä oli? No me käytetään sit molemmat, jos ei puhuta, niin ei puhuta.